Adventissa on sävy, josta moni kirkossa kävijä pitää. Foglerin tuttu Hosianna-hymni, jonka lauloimme, sekä tuo virsi numero 2, Avaa porttis ovesi, virittävät juhlamielelle. On kiva, että tähän synkkyyteen saadaan edes jotakin väriä. Toisten puheissa joulun alusaika näyttäytyy kuitenkin myös kielteisessä valossa. Moni kokee rasittavana esimerkiksi sen, että jo marraskuussa postiluukku alkaa oksentaa kaiken maailman joululahjamainoksia eteisen matolle. Mitähän siitä tosiaan pitäisi ajatella, kun markkinamies sanoo, ettei ilman lahjoja ja niiden hankkimiseksi tarvittavaa rahaa ole mitään juhlaa? Kun lähdemme tähän vastaamaan, niin on hyvä ottaa vauhtia vähän kauempaa. Sana adventtihan on saatu latinankielisestä sanonnasta adventus domini, Herran tuleminen. Jumalan pelastushistoriassa Kristuksen syntymää edelsi aika, jona vanhan testamentin profeetat välittivät Jumalan kansalle lupaukset ja ennustukset vapahtajasta. Samoin edeltää joulua odotusaika, jolloin seurakunta uudelleen omistaa itselleen nämä lupaukset ja valmistautuu kuulemaan sanaa niiden toteutumisesta. Mutta merkillisiä ovat nuo Jumalan ennalta antamat merkit, jotka Messiaan tulemiseen liittyvät. Messiaan syntymän merkki paimenille oli tallin seimi, eli eläinten syöttökaukalo. Eikä Messiaan kruunajaisratsastuksen merkkinäkään ole joku uljas sotaratsu taikka triumfivaunut, vaan rauhan ajan työjuhta. Mutta vapahtaja olikin luomassa rauhan valtakuntaa. Eikä se synny asevoimin, vaan julistuksella. Aasien keskellä hän syntyi, Aasien kanssa hän ratsasti Jerusalemiin ottamaan kruununsa. Ja minkälaisen kruunun? Sekin väännettiin orjan tappuroista. Ja hänen valtaistuimensa oli risti, siis teloituspuu, josta tuli sittemmin Jumalan rakkauden ja pyhyyden merkki kaikille. Adventtiriemussa me unohdamme helposti, että Jeesus ratsasti Jerusalemiin todella kärsimään ja kuolemaan. Mutta onko hänen jatkuvasti kärsittävä kirkossaan sen epäuskon ja kovasydämisyyden takia? Kuten joku on huomauttanut, seurakunta ei tyydy vain kertaamaan joskus menneisyydessä tapahtuneita asioita. Kristuksen läsnäolo on nykyhetken todellisuutta. Hän tulee jatkuvasti seurakuntansa keskelle Raamatun sanassa ja asettamissaan pyhissä sakramenteissa. Ja jokaisen kristityn pitäisikin rukoilla, että Kristus tulisi näitä armon välineitä käytettäessä myös hänen sydämeensä ja elämäänsä. Eli täysin vastoin markkinamiesten puheita, adventin ja joulun oleellisimpiin asioihin ei tarvita suuria summia rahaa. Itse asiassa oleellisimpia asioita ei saa rahalla ensinkään. Käsillä on, niin kuin virressä lauletaan, aika armoa tulvillaan. Ja armossa on kysymys siitä, että Jumala lahjoittaa. Hän itse antaa ihmiselle sen, mitä tältä velkoo. Taivaaseen asti kelpaavan pyhyyden ja puhtauden. Ja maukka perussyntinen, ihminen, jolta kaikki se puuttuu, saa lahjaksi. Ei Jumalan armo koskaan ole kaupan. Se ei ole kenenkään ihmisen ostettavissa. Ei etu, eikä osamaksulla, ei jälkivaatimuksella, eikä mitenkään muutenkaan. Vain Golgatan kertakorvaus kelpuutetaan. Mutta
Se juuri on tarjona lapsillekin. Se juuri tuodaan taas tänään meille ehtoollisessa. Hiljaisesti ja nöyrästi. Aivan kuten Jeesus itse tuli kerran aaseineen. Juuri inhimillisesti vähäpätöisten asioiden kautta Jumala on nähnyt hyväksi toteuttaa pelastussuunnitelmansa. Mikään ei ole hänelle liian alhaista tai halpaa tänäänkään. En edes minä itse, vaikka olen mikä olen. Minäkin kelpaan hänelle, jos vain hän kelpaa minulle. Mahdollinen ahtauma ei ole koskaan hänen sydämessään. Ei ole. Oma povi tässä saattaa sen sijaan hyvinkin kaivata Pyhän Hengen pallolaajennusta. Jumalan elämän mahdollistumiseksi siellä. Ystävät, näin me todella näemme, että se juhla, jota kohti nyt käymme, on todella syväsisältöisempi kuin jostain Anttilan kuvastosta voisi ikinä aavistaa. Nykyään käytetään joskus halveksivaa sanaa jeesustella, kun tarkoitetaan jonkinlaista säyseää lässyttelyä. Sen pahemmin ei voisi kuitenkaan Jeesuksen nimeä väärin käyttää. Hänhän on kyllä lempeä ja sävyisä niille, jotka häneen hädässään turvaavat. Kansanjoukkojen huutama Hoosianna merkitsee juuri pelasta, auta. Ja hän on tänäänkin turvakallio, oikein varustus niille, jotka hänen turviinsa pakenevat. Mutta hän ei nöyristellyt eikä nöyristele maallisia vallanpitäjiä, ei nykyisiä markkinavoimiakaan, eikä myöskään niitä, jotka Jumalan nimissä puolustelevat väärää elämää tai vääristynyttä uskonnollisuutta. Ajatellaan nyt vain vaikkapa sitä, että kun Jeesus pääsi aaseineen perille Jerusalemiin, muistammeko mitä silloin tapahtui? Jeesus meni temppeliin ja ajoi kaikki myyjät ja ostajat sieltä ulos. Hän kaatoi rahanvaihtajien pöydät ja kyyhkysen myyjien jakkarat. Ja kuten tuolloin temppelialueelta tahtoo vapahtaja ajaa tänään myös meidän sieluistamme ulos väärän rauhan markkinat. Mitä se on? Ensimmäisen adventin epistolassa, roomalaiskirjeen 13. luvussa, Paavali kehottaa meitä kulkemaan kohti valoa. Se on kaiken pimeyden jättämistä taakse. Useimpien pakana kristittyjen menneisyyshän oli kirjaimellisesti huonon elämän pimeää yötä. Mutta Paavalille on tyypillistä, että hän ei tällaisesta varoittaessaan mainitse vain joitakin karkeita syntejä, säädyttömyyttä ja juopumusta, vaan hän mainitsee niiden ohessa myös muun muassa riidan ja kateuden. Jumalan silmissä arkipäiväinen pikkusieluisuus ja itsekkyys ovat ihan yhtä vakavia asioita, ja niistäkin meitä kutsutaan tekemään parannus. Jeesus on lempeä, mutta Jeesus on luja. Hän ei suostu olemaan sivussa eikä takana, vaan hän johtaa joukkojaan edestä. Evankeliumeista me näemme, kuinka toiset kyllä nousivat ja nousevat silloin vastaan. Ihmisethän haluaisivat tehdä syntiä hyvällä omalla tunnolla. On kiintoisaa lukea, että jotkut häiriintyivät pelkistä Jeesuksen seuraajien Hoosianna huudoistakin niin, että vaativat Jeesusta vaientamaan nämä. Tästä kerrotaan Luukkaan evankeliumin rinnakkaiskohdassa. Mutta siihen Jeesus vastasi, minä sanon teille, jos he olisivat vaiti, niin kivet huutaisivat. Alkukielessä muuten tämän lauseen verbit ovat indikatiivin futuurissa, eli kyseessä onkin ennussana. Kun nämä vaikenevat, silloin kivet huutavat. Synnin varaan rakennettu elämä ei kestä, vaan se tulee sortumaan. Niin kuin Jerusalemillekin sitten kävi vain joitakin vuosikymmeniä myöhemmin. Ja siksi näistä puhuminen oli
ja on suurta rakkautta, vaikka uskosta vielä osaton sen kokeekin helposti pelkkänä moittimisena. Varmaan on myös niin, kuten Niilo Tuomenoksa joskus sanoi, että ihmisestä täytyy tulla syntinen. Syntinsä syvästi tunteva ennen kuin hän oppii rakastamaan Jeesusta. Sitä ennen hän voi kyllä kutsua Jeesuksen juhlatilaisuuksiin taloonsa. Näin adventin ja koko joulun ajan kynnyksellä on hyvä nähdä, että pelkkä tällainen pyhäpäivän kristillisyys ei Jumalalle kuitenkaan kelpaa. Samasta asiasta puhutaan jo profeetta Jesajan kirjan alussa. Siellä Jumala sanoo, minä en siedä teidän pyhiä juhlianne ja pahoja tekojanne. Ja vaikka te levitätte kätenne rukoukseen, minä peitän silmäni, en tahdo nähdä teitä. Vaikka te rukoilemistanne rukoilisitte, minä en teitä kuuntele, koska kätenne ovat veren tahrimat. Siis ongelma oli jo tuolloin, 700 vuotta ennen Kristusta, se, että ihmiset osallistuivat kyllä uskonnollisiin menoihin ja perinteisiin noin ulkonaisesti, mutta arjessa elivät väärämielisesti. Nyt Jumala kuitenkin näkee kaiken, ihmisen koko elämän ja ihmisen koko sydämen. Ja juuri tämän tajuaminen voi järkyttää meidän rauhaamme pahastikin. Tuon äsken kuulemamme evankeliumin kohdan jälkeen Matteuksen evankeliumissa muuten sanotaan, että koko kaupunki joutui kuohuksiin. Ja siinä on käytetty alkukielen sanaa, joka tarkoittaa oikeastaan tuollaista tärähtämistä. Siis kyse oli todellisesta hengellisestä maanjäristyksestä. Mutta vaikka kattotiiliä päähän putoilisi, mihinkään emme Raamatun äärellä pääse siitä, että elämän ja puheen tulee olla yhtäpitävät. Että kristityssä huojukoot yhtenä latva ja tyvi. Ulkokultaisuushan on juuri sitä, että sanotaan yhtä, kuvitellaan yhtä, tahdotaan käydä yhdenlaisesta, mutta tosiasiassa ollaan ja tehdään kuitenkin toisin. Se on synnin peittämistä hyveellisyyden kaapuun, ja se ei käy. Onneksi on Jumalan armo, jonka turviin saamme paeta tajutessamme oman elämämme ja ihanteidemme välisen tosiasiallisen ristiriidan. Ja onneksi tätä elämää ei tarvitse osata handlata siitä edes omassa varassaan, yhtä vähän kuin me osaamme uskomisen asiaa omassa varassamme. Meitä neuvotaan ja johdatetaan kyllä. Kun Jeesus ratsasti aasilla saattueen etunenässä, häntä oli kaiketi aika helppo seurata. Mutta mekin saamme, kuten opetuslapset kerran, myös kulkea ennalta valmistetuissa teoissa. Menkää tuolla näkyvään kylään, sanoi Jeesus. Ja tänäänkin hän on jo ennalta kulkenut ja tietää, mikä meitä kulloinkin kohtaa ja mitä milloinkin tarvitaan. Palveleva arjen kristillisyys on sitä, mihin meitä tahdotaan ohjata ja viedä. Ja siinä Raamattu on meille oiva matkaopas ja karttakirja. No, kyllä minä tiedän, että toisia ihmisiä se ei voisi vähempää kiinnostaa, ja sillähän me emme tietenkään mitään mahda. Emme me kykene mitään hengellistä herätystä aikaan saamaan. Mutta, kuten joku on huomauttanut, ei alkuperäistä Hoosiannaakaan laulanut mikään harjoitettu ja yhtenäinen kuoro, vaan kyllä se laulu syntyi spontaanisti, ilman ihmisten omia valmisteluja, kun taivas kosketti maata. Ja siksi me pidämme esillä sovituksen sanaa. Ja kun niin tehdään, uskoa syntyy. Evankeliumi on Jumalan voima. Ja kun uskoa syntyy, viriää sydämissä myös spontaani halu osoittaa lähimmäisen rakkautta toisille ihmisille. Ja joulun aikahan tarjoaa näihin molempiin hyvin luontevia mahdollisuuksia.
Kuluneena vuonna olen itse saanut paljon innoitusta ja ideoita Tukholman keskustassa olevasta Santa Claran diakoniaseurakunnasta. Ja kun tänä syksynä siellä vierailin, kuulin myös seuraavan laulun. Ser du den där mannen som sover under bron, hemlös och ensam med smutsiga skor, och kvinnan som samlar på burkar och skräp. Det är Sverige just idag. Siis laulussa puhutaan koskettavasti sillan alla asuvasta, kodittomasta ja yksinäisestä miehestä, likaisine kenkineen, ja naisesta, joka keräilee purkkeja ja roinaa. Siinä puhutaan rikkinäisten kotien lapsista, jotka joutuvat ahdinkoon, ja monista muista meille suomalaisillekin tutuista asioista. Meidän ei pidä unohtaa, että jokainen ihminen on Jumalalle kallis. Ja kuinka Jumalalle kallis voisi koskaan olla meille halpa? Ystävät, jokainen kadun sekakäyttäjäkin on jonkun poika, tytär, isä, äiti, veli taikka sisko. Ja sen tähden sanon tähän loppuun, tehkäämme me tästä tulevasta joulusta monelle joulu, mikäli mahdollista ja mikäli meistä riippuu. Kun mietimme omia mahdollisuuksiamme, ne tuntuvat ehkä vaatimattomilta, mutta on hyvä palauttaa mieliin vielä Niilo Tuomenoksan toinenkin ajatus. Jumalalla on varaa pitää ja sytytellä myös vähävaloisia lamppuja, jopa kuin saunatuijuja. Pilkko pimeässä niilläkin on tehtävänsä. Muista, että jo pelkkä vanhurskaan rukous on Raamatun mukaan voimallinen ja saa aikaan paljon. Siunaa Jeesus joulumme ja kaikki sen valmistelut koko adventin aikaa. Amen.